Talvisodan syttyessä marraskuun lopussa 1939 Suomi oli kansainvälisesti eristetty, mutta Italian poliittinen johto reagoi Neuvostoliiton hyökkäykseen nopeasti. Vaikka Italia ja Saksa olivat liittolaisia, Rooman ja Berliinin välillä vallitsi syvä näkemysero suhtautumisessa Suomeen. Benito Mussolinin hallinto näki Neuvostoliiton ekspansion uhkana Euroopan vakaudelle, mikä johti välittömään päätökseen antaa sotilaallista materiaaliapua pohjoiseen. Keskeisin hanke oli 35 modernin Fiat G50 Freccia hävittäjän myynti Suomen ilmavoimille. Kauppa solmittiin joulukuussa 1939 ja ensimmäisten koneiden oli tarkoitus saapua rintamalle nopeasti. Logistinen todellisuus osoittautui kuitenkin monimutkaiseksi. Saksa, joka oli sitoutunut Molotov-Ribbentrop-sopimukseen, ei halunnut ärsyttää Moskovaa. Kun ensimmäinen erä hävittäjiä lähetettiin junalla kohti Suomea, Saksa pysäytti kuljetuksen Sassnitzin satamassa ja vaati koneiden palauttamista. Tämä diplomaattinen selkkaus pakotti etsimään vaihtoehtoisia reittejä. Italian apu ei kuitenkaan pysähtynyt. Koneet purettiin osiin, pakattiin merikontteihin ja lähetettiin laivalla Norjan Trondheimiin. Sieltä osat kuljetettiin rautateitse Ruotsin puolelle Västerosiin, jossa sijaitsi Centrala Flygverkstadenin kokoonpanolinja. Ruotsalaiset ja italialaiset mekaanikot työskentelivät yhdessä saadakseen koneet lentokuntoisiksi suomalaisille piloteille. Viivästysten vuoksi ensimmäiset Fiat-hävittäjät laskeutuivat Suomen maaperälle vasta helmikuussa 1940. Vaikka ne eivät ehtineet vaikuttaa sodan alkupuolen kriittisiin hetkiin, niiden saapuminen oli merkittävä symbolinen ja tekninen tuki. Samaan aikaan Italian satamista lähti matkaan kymmeniä tuhansia kiväärejä ja tykistökalustoa, joiden matka pohjoiseen oli jatkuvaa tasapainoilua suurvaltapolitiikan ja avoimen solidaarisuuden välillä. Italian apu oli konkreettinen muistutus siitä, että Suomen selviytymistaistelu huomioitiin kaukana Välimeren rannoilla asti, vaikka Euroopan suurvallat olivat jakautuneet etupiireihin. Italian toimittama maavoimien kalusto muodosti huomattavan osan ulkomaisesta materiaaliavusta, mutta sen käyttöönotto vaati Suomen armeijalta tarkkaa logistista ja taktista harkintaa. Suurin yksittäinen asetoimitus käsitti noin 94 500 kappaletta 7,35 mm Carcano M38 karbiineja, jotka saivat Suomessa virallisen nimikkeen 7,35 Kiv/38. Vaikka nämä italialaiset kiväärit olivat keveitä ja moderneja, niiden suurin käytännön haaste liittyi kaliberiin. Suomen armeijan vakiopatruuna oli venäläisperäinen 7,62 x 54 R, joten italialainen 7,35 x 51 mm patruuna vaati täysin erillisen huoltoketjunsa rintamalle. Tämän vuoksi Carcano-kiväärejä ei jaettu ensilinjan jalkaväelle, vaan niillä varustettiin pääasiassa tykistöyksiköt, ilmatorjuntajoukot, viestijoukot sekä kotirintaman suojeluskunnat. Tämä järjestely oli Suomelle strategisesti erittäin arvokas, sillä se vapautti kotimaiset 7,62 mm vakiokiväärit suoraan Karjalan kannaksen ja Laatokan Karjalan etulinjan raskaisiin taisteluihin. Italian toimittamat runsaat 50 miljoonaa patruunaa varmistivat sen, että tukijoukot pysyivät täysin taistelukykyisinä koko sodan ajan ilman pelkoa ammusten loppumisesta. Raskaan kaluston osalta Italia myi Suomelle 24 kappaletta 75 × 11 kenttätykkejä Cannone da 75 × 27 Model 11. Nämä modernit tykit sijoitettiin vahvistamaan puolustusta kannaksen kriittisillä lohkoilla, joissa ne osoittautuivat luotettaviksi pika-ammuntatykeiksi. Sitä vastoin tilatut 105 mm haubitsit 105H/33 ehtivät maahan vasta sodan loppuvaiheessa. Erityisen tehokkaiksi puolustusjärjestelmässä osoittautuivat kuitenkin 20 mm Breda Mod
35 ilmatorjuntatykit, joita käytettiin menestyksekkäästi Neuvostoliiton matalalla lentäviä hyökkäyskoneita vastaan, tärkeiden rautatieristeysten ja varuskuntien suojana Etelä-Suomessa. Teknisen haasteen italialaiselle kalustolle asetti kuitenkin talven 1939–1940 poikkeuksellinen sää, jolloin lämpötila laski rintamalohkoilla usein alle -40 celsiusasteen. Välimeren ilmastoon suunnitellut tehdasvalmisteiset aseöljyt jähmettyivät pakkasessa, mikä aiheutti aluksi toimintahäiriöitä mekanismissa. Suomalaiset varikot ratkaisivat ongelman poistamalla alkuperäiset rasvat ja korvaamalla ne suomalaisella talviöljyllä tai ohentamalla niitä petrolilla. Tämä kenttähuollon sopeutumiskyky teki etelän aseista toimivia työkaluja pohjoisessa arktisessa sodankäynnissä. Kun ensimmäiset Fiat G50-hävittäjät lopulta saatiin koottua Ruotsin Västerosissa ja lennettyä Suomeen helmikuussa 1940, ne osoitettiin lentolaivue 26 LLV-26 kapteeni Erkki Heinilän johdolla. Laivueen pääasiallisiksi tukikohdiksi tulivat sodan loppuvaiheessa Utin, Hollolan ja Lemin lentokentät Kaakkois-Suomessa. Suomalaiset lentäjät huomasivat nopeasti koneen hyvät puolet. Se oli poikkeuksellisen ketterä kaartotaisteluissa, rakenteeltaan luja ja sen pystysuora nousukyky oli hyvä. Toisaalta avo-ohjaamo talvisessa viimassa oli ohjaajille erittäin raskas kokemus, ja moottorin polttoaine sekä voitelujärjestelmät vaativat suomalaisilta mekaanikoilta jatkuvaa soveltamista arktisissa olosuhteissa. Koneilla lennettiin lyhyen mutta intensiivisen talvisodan loppuvaiheen aikana satoja partio- ja torjuntalentoja. Helmikuun 26. Päivänä 1940 LLV-26 saavutti koneilla ensimmäiset viralliset ilmavoitot Kuorilan alueella. Tunnetut suomalaispilotit, kuten luutnantti Olli Puhakka ja kersantti Pentti Tilli, onnistuivat hyödyntämään koneen liikehdintäkykyä Neuvostoliiton pommi- ja hävittäjäkoneita vastaan. Kaikkiaan Fiat-hävittäjillä saavutettiin talvisodassa 11 varmistettua ilmavoittoa ja vain 1 kone menetettiin sotatoimissa. Materiaaliavun lisäksi Suomeen saapui myös inhimillistä tukea. Italian ja Suomen välille muodostunut julkinen sympatia toi maahan noin 100 italialaista vapaaehtoista. Heidän joukossaan oli kokeneita sotilaita ja mekaanikkoja. Tunnetuin heistä oli italialainen hävittäjälentäjä Diego Manzocchi, joka liittyi Suomen ilmavoimiin vapaaehtoisena. Manzocchi sai traagisesti surmansa 11. helmikuuta 1940 tehdessään pakkolaskun lumimyrskyssä Pyhäselän jäälle. Suurin osa muista italialaisista vapaaehtoisista ei pitkien diplomaattisten ja matkustusreittien aiheuttamien viivästysten vuoksi ehtinyt suoraan rintamatoimintaan ennen maaliskuun 13. päivän Moskovan rauhansopimusta. Heidän vapaaehtoinen läsnäolonsa oli kuitenkin vahva poliittinen ja moraalinen signaali siitä, että kaukainen Välimeren valtio oli valmis konkreettisiin tekoihin Suomen tukemiseksi. Italian antama tuki Suomelle talvisodassa oli kokonaisuutena laajempaa ja merkittävämpää kuin yleisessä historiankirjoituksessa usein muistetaan. Vaikka suurvaltapoliittiset esteet, erityisesti Saksan asettama kauttakulkukielto, viivästyttivät materiaalin saapumista kriittisimpien alkukuukausien yli, avun reaaliset vaikutukset olivat suuret puolustuksen kestävyydelle. Runsaat asetoimitukset, erityisesti lähes 100 000 kivääriä ja 10 miljoonat patruunat, vakauttivat Suomen armeijan materiaalisen tilanteen ja mahdollistivat kotimaisten resurssien keskittämisen suoraan etulinjaan. Fiat-hävittäjät ja Breda-ilmatorjuntatykit puolestaan osoittivat teknisen tehokkuutensa ja muodostivat tärkeän osan Suomen ilmapuolustusta, joka jatkui myös myöhempien sotavuosien aikana. Historiallisesti Italian toiminta talvisodan aikana heijasti myös laajempaa eurooppalaista liikehdintää, jossa ideologiset ja poliittiset suhteet joutuivat koetukselle suurvaltapolitiikan paineessa.
Suomalaisille Italian apu ei ollut vain teknistä tukea, vaan se oli konkreettinen osoitus siitä, ettei maa ollut täysin yksin maailmanpoliittisessa kriisissä. Se jätti pysyvän jäljen Suomen sotahistoriaan luotettavana ja merkittävänä osana maan itsenäisyyden puolustamista